Joo, kiinnostaa nähdä. Se on... Koska siellä on niinku noita molempia elementtejä kuin noissa sun uusissa ja sit näissä. Joo. Joo, että alkaa niinku rakentua näistä tää maailma. Joo, toi on hirveän tärkeä tähän ryhmään. Joo. Tietyllä tavalla se mun ajatus jatkuu maalauksesta toiseen, että se niinku, ne on ehkä parhaiten edukseen, jos niitä näkee useamman. Toi on jännä. Toi tuo siihen semmoisen aikaperspektiivin mukaan. Sellainen kuin salaisuus, että saa nähdä jotain joo. Niinku, jostain miten? Muusta maailmasta. Joo. Tai saa niinku tavallaan olla tirkistelijä. Niin. Joo. Pitäis mennä maalaamaan. Jos miettii vaikka tämän mun mallin kautta tätä asiaa, kun on ollut paljon kiistaa tästä, tai ei nyt enää niin paljon, mutta joskus oli, että kun Mannerheimin tai sen patsaan viereen rakennetaan Kiasma, että onko se nyt oikein ja onko se rienausta, mutta mä ajattelen sen silloin enemmänkin, että just tämmöiset tyypit, niin kuin esimerkiksi tämä Mannerheimi, niin no, tässä voisi ajatella niin, että ne on ehkä mahdollistanut tällaiset laitokset kuin Kiasma Suomelle. Suurin osa ajastahan sä oot yksin ateljeessa, mutta sitten on nämä näyttelyt ja kaikki, mitkä siihen liittyy, niin joo. Kyllä periaatteessa silloin niin taiteilija tarvitsee sitä julkisuutta, mikä siinä tulee. En mä tiedä. Olisihan se tietysti tosi hyvä niin saada jotain tämmöistä. Etikettioppia sun muuta, vai miksi sitä sanotaan, mutta no jotenkin... Taiteilija saa silti jo liha oma itsensä. Ihan niin, no, täysin virallinen. Niin, sepä onkin, että niin. Mieluummin on oma itteni ja niin. Menee sitten miten menee. Niin, siis tavallaan kapinallinen, ei kuulu mihinkään. Niin. Ah, paratiisi aukeaa. No niin, Terhi, missä mennään?